Kirjassa on lattiaa. Marso ei tajunnut, ei vittu Marso tähän liittynyt vittu mitenkään. Mutta sitten mä nauroin paskasesti vaan. Ja taas lähtee. Matti, en osaa jatsin vain. Miten tuli paineille? Kaduin Esson lattialla yllättäin. Yritin hillitä mä nauruain. Mutta huomasin kun paskasesti nauroin vain. Matti, se kaatui näin työkengissään. Hillitä en voinut mä nauruain. Matti oli niin huupaisan näköinen vain. Lattialla kun keräili hän itseään. Hyvää kevättä vain mä Mattille nyt toivotin. Yhtäkkiä enää mä Mattia vain. Kahvipöydäs vai? Siellä Matti lattialla makasi noin. Kaikki tapahtui niin nopeasti vain. Koukku, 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 koukku vähän jäi seiden päälle nyt näin. Mutta sitten tarina jatkuukin. Kun Matti sitten lattialta nousi vain. Veera sanoi, anna kun pyyhin mä sotkus. Tähän Matti tokaisi, minä siivoan omat jälkeni kyllä. Olisiko parempi rauhoittua ja juoda kahvi tässä pöydässä paikoillaan? Ja niinhän Matti sitten tekikin niin. Ja yritti hieman paikkailla katumistaan. Matin lähdettyä jatkoin mä nauruani vain. Repeilin yksinäni pöydässäin. Kiitos Matti sulle nyt näistä nauruista. Ja tarinasta, jota voin jakaa eteenpäin. YouTubessa näin. Sitä riittää naurua vuosiksi.